Erittäin hyvää päivää, hyvät katsojat, ja tervetuloa seuraamaan uutta videoa. Me ollaan menossa kohti Kolia ja ollaan ylitetty Lahti nyt ja kello on jotain 9:30 helatorstai aamuna. Et kyllä tästä pikkuhiljaa päivä alkaa valkenemaan oikein, että aurinko paistaa tässä Lahden kohdilla ja toivottavasti Kolillakin on hyvät kelit, että päästään tekemään kaikki mukavia asioita, mitä siellä voi pystyä tekemään, että ihan hirveästi sataisi. Toivotan näin ja jatketaan tässä eteenpäin, käytetään meidän karvaturit kusella, nekin pääs reissuun mukaan. Ois kiva kuulla, onks te käynyt Kolilla ja mitä te olette tykännyt Kolista, niin pistäkää tohon alas kommentteihin ja kertokaa vähän teidän Kolin reissusta, jos te olette käynyt. Ja jos et ole käynyt, niin voitte silti kommentoida. Ja täällä ollaan Kolilla. Tosi helposti löydettiin meidän mökki. Ei oo pitkä matka tuosta päätieltä. Siis se on. Se on vähän niinku tommonen paritalotyyppinen show. Et siinä on niinku kaksi mökkiä vierekkäin. Mut tähän aikaan oli aika halpa toi mökki. Meillä on nyt kolme yötä, kun me ollaan täällä. Niin, alle 200 euroa kolme yötä. Tosiaan. Tän näkös täällä on, tässä mökkialueella. Tässä on muutama hassu mökki vierekkäin. Ja. Täällä on vähän tämmöstä parempaa mökkiä ja vähän halvempaa mökkiä. Meillä on tämmönen niinku ns. Sanotaan niinku keskinkertainen. Ei oo paras eikä oo mikään halvinkaan, mut semmonen löydettiin vapaana tällä hetkellä. Aurinko paistaa tosi nätisti, plus 18 ilma tällä hetkellä. Tuolla näkyy järvi. Käydään siellä vähän myöhemmin tänään vielä käppäilemässä. Asutetaan hetkeksi tuohon meidän mökkitaloon. Vähän ehkä tehdään ruokaa, oli sen verran rankka reissu kuitenkin. Vähän näytetään tätä aluetta tänään paremmin läpi. Lähdetään sitten huomenna varmaan patikoimaan vähän tarkemmin niin noita reittejä läpi. Käydään kattoo, millainen toi meidän mökki on lähempää tästä meidän auton vierestä. Me lähdetään meidän takapiha entranceen eli sisäänkäyntiin. Täällä meidän toinen koira odottaakin meitä jo oikein mukavasti. Koko, terve, joo, hienosti. Ja sit päästään meidän todella hienolle patiolle. Tämmönen ihan perussiisti patio. Ei mitään kummempaa. Pari sisäänkäyntiä, varastoa. Siellä näkyy vähän sisälle. Otetaan sisältä kans kuvaa seuraavaksi. No niin, ja nyt ollaan sisällä. Mennään ihan aluksi tänne peseytymispuolelle. Täältä löytyy nätti sauna. Hyvän kokoinen kahdelle ihmiselle, ei kummempaa. Onko suomalainen kiuas, löytyy harvia. Suihku siellä, kuivauskaappi, pesukoneet. Kaikki niinku tommonen tarvittava löytyy. Sitten täällä on toinen makuuhuone, sitä me nyt ei käytetä, pidetään se kiinni, ettei koirat mene tuhoamaan sitä. Täältä löytyy meidän makuuhuone, missä koira ja vaimo ottaa vähän välikuolemaa. Sitten löytyy vessaa, parvi ylhäällä, minne mahtuu ihmisiä myös nukkumaan, jos on tarvetta. Sitten tässä on tämä meidän oleskelutila, olohuone, telkkari, sohva, perusjutut. Keittiö, nätti keittiö, ei mitään kummempaa. Mut oikein siisti mökki sisältä ja ulkoota. Ei kai sii. Tässä on tää meidän mökki, oma ranta. Totta kai tähän samaan rantaan kuuluu pari muutakin mökkiä, mut eipä täällä ihan hirveesti näytä porukkaa olevaa. Aika rauhallista tähän aikaan vielä, et varmaan sit kesällä, kun kesäloma pukkaa päälle, niin totta kai enemmän porukkaa sit liikenteessä. Koirat tykkää tosi paljon olla täällä, et niillä on koko ajan jotain tekemistä ja haisteltavaa, uutta kivaa. Aiskin tällä hetkellä tuntuu oikein jees mestalta tää Koli.
Suomessakin tämä matkailu on yllättävän rentouttavaa ja saat vaan tallustella täällä ja miettii, et minkälaista se elämä on. Aika hyvä se on. Ei voi muuta sanoa. Oikein loistavaa. Ai ai. Täytyis keksii illaksi vielä ottaa vähän viihdettä. Varmaan ehkä joku pikku kävelylenkki, et katsotaan vähän, tutustua tähän lähiympäristöön. Tultiin tähän Ukkokoli rinteitten alapuolelle ja aletaan lähteä kävelemään tonne ylöspäin niin pitkään kuin jaksetaan. Katsotaan, jos päästään ylös asti. Alkaa olemaan vähän ilta jo, että takapäin näyttää oikein nätit maisemat tuolla. Järvi näkyy ja kaikkee. Ei kun ylöspäin. Alhaatpäin kun katsoo tuota rinnettä, niin ei näytä yhtään niin pahalta, mut sit kun on tullut puolen väliin, niin alkaa vähän askel painaa jo ja aika pitkälti pelkkää pystysuora nousua. Mut vielä jatketaan. Maisemat sen kun paranee vaan. Pienelle näkyy tuolta takaa oikein nätisti. Oho. No niin, 2/3 suoritettu tästä rinteestä ja viimeinen olisi tommonen kaikista jyrki kohta tossa noin. Ei taaskaan näytä kuvassa kauhean jyrkää, mutta tässä paikan päässä näyttää suhteellisen jyrkää. Yllättäen koiret jaksaa, mut meillä alkaa jo tässä niinku jalka painaa. Muutama metri vielä. Ei enää paljon. Tietää, että ollaan ylhäällä, kun täällä on lunta vielä. Täällä on niin paljon kylmempi kuin tuolla alhaalla. Maisema alkaa olla aika nätti. Ei voi muuta sanoa. Pienelle näkyy siellä aika hyvin. Me selvittiin tänne ylös. Woo! Maisemat on kyllä aivan uskomattomat. Siinä näkyy koko Pielinen ja kaikki muutkin samaa syssyä. Oli kyllä aika hapottava reissu. Koirat ne vaan jaksaa painaa. On se kumma juttu. Vaimo jaksoi niin kauhean hyvin. Voi kauhean, kun se painoi, kun Aro pupuu tuota mäkeä ylös. Tuosta nyt näette, minkälainen se mäki oli, kun se tultiin. Täältä se taas näyttää tosi helpolta ja loivalta ja kaikkea, mut ei se, kun sä tulet ylöspäin, niin ei se kauhean helppoa ja loivaa oo. Mut tämmönenkin tuli suoritettua. Täytyis varmaan kohta pikkuhiljaa lähteä alaspäin. Täällä on kyllä uskomattomat maisemat. Ollaan tää vielä hetkeä. Otetaan vähän videokuvaa. No mut, sehän meni hyvin. Lähettiin menemään tuolta alhaalta, eikö ylhäältä alaspäin ja pistin droneen ilmaan ja ajattelin, että pistetään se seuraamaan ja tehdään semmonen nätti video tosta noin, kun kävelee alaspäin ja drone seuraa siinä pikkuhiljaa ja saadaan siistiä kuvamateriaalia. Päästiin varmaan 10 metriä alaspäin, niin sit mä heitin perseelle, niin mulla oli drone ohjain kädessä. Droneohjaaja lähti kierimään varmaan 20 metriä. Sitten se lopetti kierimisen, niin puhelin irtos droneohjaimesta ja kieri vielä 10 metriä. Ja ei, totta kai se ei tallentanut sitä videoa, koska se puhelin irtos siinä videoaikana, niin ei saanut nyt sitä hyvää materiaalia, oikein kunnon komiikkaa, quality contenttia tähän hommaan sit. Mut oli hauskaa. Taisi Suvikin pyllähtää sinne sit. Loppujen lopuksi vielä perselleen. Vai mitä? Joo. Hyvä. Jatketaan toivottavasti paremmin tuonne alaspäin. Jes! Me voitettiin sut! Voitettiin kyllä, mutta muutama arve se otti matkalla. Mä kaaduin kerran. Suvi kaatui 3 kertaa. Nyt on vaatteet vähän likaset, mut onneksi tasokkaassa mökissä on aina tuo pyykinpesukone, joten pistetään vaatteet sinne ja
puhtaaksi näin. Mut ei kai tää päivä alkaa olla lopuillaan, kello on jotain lähemmäs 10. Mennään varmaan saunomaan seuraavaksi ja sitten ei kun nukkumaan ja huomenna taas uusia kommelluksia. Mut muista tilata tää kanava tosta alhaalta, paina tykkäyspainiketta, jos tykkäsit videosta, toivottavasti tykkäsit. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Ei ku moro!